Hei, minun nimeni on Matti Wendelin. Tervetuloa tähän lähetykseen tänään kanssani. Minulla on sinulle hyviä uutisia, nimittäin Jumala rakastaa sinua. Johanneksen evankeliumin 14. luvussa, aivan siellä ensimmäisessä jakeessa, Jeesus sanoo, älköön teidän sydämenne olko murheellinen, uskokaa Jumalaan ja uskokaa minuun. Voi olla, että sinulla on elämässä yksi ongelma tai monta ongelmaa. Voi olla, että sulla on paljon haasteita ja murheita. En tiedä, sinä ja Jumala tiedätte sen. Mutta Jumala on hyvä Jumala ja haluan kertoa sinulle, että ei ole olemassa sellaista ongelmaa, etteikö Jumala voisi auttaa sinua. Jumala on yliluonnollinen, ihmeiden Jumala. Raamattu sanoi, että hän on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Jumala ei vain voi auttaa sinua, vaan Jumala myös haluaa auttaa sinua. Matteuksen evankeliumin 8. luku kertoo meille spitaalisesta miehestä, jonka ongelma oli tämä spitaali. Lääkärit eivät voineet häntä auttaa, mutta jollakin tavalla tämä spitaalinen mies oli kuullut Jeesuksesta ja hän tulee Jeesuksen luokse ja sanoo, Herra, minä tiedän, sinä voit minut puhdistaa, jos tahdot. Hänellä oli siis ongelma, mutta hän oli epävarma, tahtoiko Jeesus ratkaista hänen ongelmansa. Me kaikki varmasti uskomme ja tiedämme, että Jumala ei ole ongelmien luoja, vaan Jumala on ongelmien ratkaisija. Me kaikki varmasti tiedämme ja uskomme, että Jumala on yliluonnollinen Jumala ja että Jumala voi niin halutessaan sinua ja minua auttaa. Mutta kysymys on, tahtooko Jumala auttaa? Tämä spitaalinen mies ei tiennyt sitä, siksi hän kysyi Jeesukselta, minä tiedän, sinä voit, jos tahdot. Ja kiitos Jumalalle, Jeesus vastasi, minä tahdon puhdistu. Ja spitaalinen parantui. Hebrealaiskirjeen kirjoittaja kirjoittaa meille, että Jeesus tuli tekemään, osoittamaan, kertomaan meille Isän tahdon. Koko Jeesuksen toiminta, kaikki hänen puheensa, opetuksensa olivat suoranaista ilmoitusta meille Jumalan tahdosta. Jumala ei vain voi, vaan Jumala tahtoo auttaa jokaista meitä, olipa sitten hätämme millä elämän alueella tahansa. Älköön teidän sydämenne olko murheellinen, uskokaa Jumalaan ja uskokaa minuun. Ystäväni, me voimme oppia uskomaan Jumalaan, uskomaan Jumalan sanaan, uskomaan Jeesukseen, Kristukseen. Jeesus sanoi, anokaa, niin teille annetaan, etsikää, niin te löydätte, kolkuttakaa, niin teille avataan. Hän meni vieläpä vähän pidemmälle tuossa ajatuksessa ja sanoi, jokainen anova saa, jokainen etsivä löytää, jokaiselle kolkuttavalle avataan. Raamattu myös kertoo meille, että Jumala ei katso henkilöön. Se tarkoittaa, että jos ja kun Jumala tahtoi parantaa tämän spitaalisen miehen, niin samalla tavalla Jumala haluaa myös puuttua sinun elämäsi asioihin ja auttaa sinua. Matteuksen evankeliumin 8. luvussa siellä jakeessa 16 ja 17 sanotaan, mutta illan tultua tuotiin hänen tykönsä monta riivattua. Hän ajoi henget ulos sanalla ja kaikki sairaat hän paransi. Minä rakastan tätä lausetta, kaikki sairaat hän paransi, ja olen alleviivannut sen omassa raamatussani. Että kävisi toteen, mikä on puhuttu profeetta Esaian kautta, joka sanoo, hän otti päällensä meidän sairautemme ja kantoi meidän tautimme. Tiedäthän, että Raamattu sanoo, Jeesus Kristus on sama eilen,
tänään ja iankaikkisesti. Toisin sanoen, kaikkea sitä, mitä hän teki eilen, hän edelleenkin tekee tänään. Luimme juuri, kuinka hän paransi spitaalisen. Luimme myös, että illan tultua hänen tykönsä tuotiin monta riivattua. Hän ajoi henget ulos sanalla ja kaikki sairaat hän paransi. Kiitos Jumalalle, että sinulla ja minulla on myöskin mahdollisuus. Amen. Samat mahdollisuudet kuin silloin. Jumala ei todellakaan katso henkilön. Jos ja kun hän auttaa yhtä, hän tahtoo auttaa jokaista. Maailmassa ei ole ketään, ketä Jumala rakastaisi enemmän kuin sinua. Se, että sinulla on joku ongelma, joku haaste elämässä, ei suinkaan tarkoita sitä, että Jumala ei rakastaisi sinua. Ystäväni, älä anna periksi. Nosta katseesi Jeesukseen Kristukseen, sillä Jeesus Kristus rakastaa sinua ja tahtoo auttaa sinua. Amen. Kiitos, että olit mukana tässä lähetyksessä. Jumalan runsasta siunausta sinulle. Hei hei.